Ollaan nyt siis tosi hyvää huolta pidetty näistä. On kyllä hienoa vielä Suomessa, että tässä on 5 vaihetta tässä itse juomisessa. Kolleri. Kombe. 완전 완벽한 전주 투어 됐어. 완벽했어. Hyvä. Onko näillä joku? Tosi. Nämäkin on perhana kovia. Joo. 자, 우리 핀란드 친구들이랑 두 번째 한국을 찾아온 여행을 즐기고 있는데 그 뭐 추천도 추천이지만 이 핀란드 친구들이 뭐 취향에 맞는 곳으로 아주 알차게 여행을 좀 하고 있습니다. 전주로 지금 떠나 있는 상태예요. 네. 즐겁게 전주의 모든 걸 다 즐겨준 것 같아요. 뭐 맛있는 음식도 먹고 한식도 직접 만들어보고 또 한복 입고 돌아다니고 너무 막걸리. 재밌어하는 막걸리 마신다. 막걸리가 제일 중요하죠. 막걸리 꿀복 최고였던 것 같아요. 근데 이게 너무 많은 사람들의 의견이 모여 있다 보니까 네. 저도 몰랐던 곳이 너무 많아서 전 그 막걸리 골목을 찾아봤어요. 나중에 가보려고. 시청자들 되게 좋은 것을 다시 많이 추천하고 이번에 뭐 재미있는 여행을 다시 할 수 있어요. 전라도예요, 경상도예요? 경상도. 경상도예요. 정도면 뭐 대충 나오는데. 알 것 같은데. 안호, 포항, 울진 뭐 해가지고 그쪽 다 바닷가란 말이에요. 또 우리가 모르는 또 많은 것들이 또 올라오겠죠. 그렇죠. 좋습니다. 지난주에 이제 전주 막걸리 골목에서 뭐 거의 위아더 월드였어요. 훈훈하게. 제가 볼 땐 방송에는 많이 안 나갔지만 막저짓거리 했을 것 같아요. 자고 일어난 거 보면 알아요. 얼마나 마셨나 딱 아는데. 얼굴 보면 알아요. 그렇지. 두 번째 여행 날입니다. 여러분 함께 보시죠. Toi niinku... Te on nyt kuuma kyllä itse. Tuli vähän sellainen, että voisi ruveta vähän grillaamaan tässä. No, tuntuu kun joku kantoraketti lähtisi niinku... 역시 표현부자 빌레. Keitetäänkö että... Joo, hei. Keitetään. 커피 한잔 해야죠 또 아침에. Ai vapaaehtoistyötä. Volunteerisetti. Tää Ville. Volunteerin serkku. Niin. 차를 마시는구나. 이번에 커피 말고 차. Mitkä on tässä vedestä? 또 한번 해봐야죠. 예. 배웠으면 한번 해봐야죠. 그렇죠. 예. Niitä on varmaan 100 asteista. 67 asteista. 핀란드 돌아가서 핀란드 친구한테 이 숙명 완전 좋아할걸요? 그치. 신기하고. Tää on mun tiedä. Eikä se ole. 2 minuuttia taas mennä. 배웠으니까 또. Toi voi olla vaikka joku maasto 12, minä tiedän. Ei, se voi tehdä ilman muuta. No, kaitaaks kunkulla? Kunkulla nyt on vaan toi... 길프 엄청 우아하네. 그치. 왜 이렇게 우아하지? 머리도 귀 뒤로 싹 넘겼어. 차 타고 다닐 것 같아. 하늘을 밟지 않고. 맞아. Ja mä tein kun kummallakin puolella vanhempia. Tää on se korealaisten dilemma. Kyllä, sinne sä menet. Aika... 아침에 차 좋지. Oli kohteliaasti tehty. Pilkkää sit vaan selkäsi. Ai niin sekin olisi toinen juttu. Eikö ne ole voinut, jos on ystäviä? 다도 배운 게 진짜 좋았나 봐요. 친구들이 너무 좋아했어요. 전주에서 했던 것 중에 제일 재밌다고 했어요. 진짜? 이렇게 약간 한국 문화를 다시 좀 더 깊게 알려주셔서 너무 좋았어요. 이 친구들이 뭐 되게 다이나믹하고 막 활동적인 것보다는 꼬물꼬물하고 이렇게 이렇게 옹기종기 모여가지고 뭐 이런 거를 굉장히 좋아하는 것 같아요. Kiitos. Hyvää teetä. Nyt on hyvä lähteä taas. Syötään ADHDkin vähän. Vaikka tälleen, jos on pilvenpiirtäjä.
Täällä on ollut se narve. 왜? Täällä on ollut se narve. 공기를 어디서? 호텔에 비치돼 있던 거 아닌가? 아. Tää on tällainen korealainen peli. Mistä on sinistä? 저걸 계속 했었구나. 숙소 들어갈 때마다. Perinteiset talot pelaa perinteistä peliä. Mites tässä? 이거 약간 같이 하고 싶을 거예요, 지금 친구들하고. 아무도 관심을 안 줘. 일부러 계속 보라고. Don't care about all the promises that eventually you broke. I don't care about all the words that you never said. I don't care about it. And out of all the things I do. Tajuanko Kuunaan pääsemään enää tämmöiseen, toivottavasti. 마음에 들었나 봐요. Muutan tänne ja rakennutan itsellesi tällaiset. Ja rupeat vaan panemaan makkolle. Kokopäiväisesti. Anok, täällä on Korean kuumimmalla lattialämmityksellä. Mä olin äkänä, että mitä täällä. 내가 화났어? Äkkiä se määräkin ruokaa, mutta enemmän veteen niin katoaa kuitenkin. All right, let's go. Wow, ne 감사합니다. 감사합니다. Yeah, I know you do. 빌프는 밥 먹으러 가자 이 소리를 절대 안 하고 계속 돌려서 얘기를 합니다. 돌려서. 네. 너는 지금 뭐 하니? 내가 화났어. Miltäs tää näyttää nyt niinku, tälleen niinku aamusesta tää Mä justiin tässä, Hanok kyllä. justiin tässä Eikö se vähän ihailen semmonen tätä eri vipa? Niin kuin täällä ei oo oikein On ketään. vähän vipa. Me ollaan Täällä ei ainut oo täällä ketään, niin. kadulla tietenkin. 동네 한 바퀴 걷는 것만으로도 기분이 되게 좋아질 것 같아요. Tää on taas ihan eri kaupunki tähän aikaan päivästä. Niin onkin. Tää on mukava. Täällä on tämmönen rauhallisempi ja hitaampi meininki kuin jossain Soulissa. Aion muuttaa tänne ja Rakentaa itsellesi. rakentaa itselleni tällaisen Hanok. Se hauskaa, kun se tyyny oli niin kauhean lämmin, kun se lattialämmitys lämmitti sitä patjaa ja tyynyä, niin se tyyny oli semmoinen. Aivan. Lämmin tyyny. Onks teillä nälkä? Nälkä? Niin. Onhan tässä vähän. Onks Vilppu muista? Se oli niin hiljaa siellä. Vilppu ihan meillä Aivan kuin jälkeen. matkasta. 이미 힘이 없어, 배고파 지금. Meidän aamiaispaikka vai? Joo, tää ei Ai, ollut paikka. 야 전주에서 뭘 먹는 아침에? No hyvä. Missä on käytetty niinku sianverta. Ei mun muuta kuin pikku jysäri vaan. Mut se kuulemma auttaa tohon krapulaan. 그렇죠, 그렇죠. Hirmutekoja, mitä se on tehty. Hei, me tullaan korealaiselle perinteiselle torille. No, huonekalukauppoja. 아, lemoni요? Niin iso, niin se on vaikea vielä. 시장 안에 몇 집이 이렇게 붙어 있거든요, 지금. Jostakin tulee hyvää tuoksua. Jostain tulee ihan. Jostakin tulee hyvää tuoksua. Jostain tulee. What is it? What do you smell? Breakfast. I booked a party. Seuraa Vilppunen enää, johdata meidät. Tänne vai? Täältä tulee. Nyt on suorastaan huumaava kärry. 여기는 진짜 맛집이에요. 야, 씨, 땡기긴 한다. 좋지. 이거는 그럼 아침 식사 패트리가 정한 거예요? 해장을 하려고. 이 아침에 잘 맞는 식사니까. 돼지 피 조금 세지 않나? 지난번에 음식을 약간 변하게 먹었어요. 이번에 조금 뭐 도전하고 싶어서. 조금은 특이한. 네, 특이한 거요. 네.
se vähän juustonaksut. Juustonaksut. Joo, se oli hyvä, mutta täällä on sitten taas tää niinku oma tyyli, niinku tää Jeonju oman, missä niinku menee käytetään enemmän niinku sianverta. Ja tää on niinku hyvä semmonen krapularuoka. Kun tuollakin meidän setämiehet näyttää tykkäävän vetästä. Onkohan sielläkin otettu kuppi eilen. Kaikilla armoton darra vai? Kaikilla armoton darra. Pääsee, kun vaan tulee kovemmin. 많이 마셨냐고 Paljon onnea vaan. Miksi tää ottaa darraa? No, en mä tiedä. Kuuma keitto ja verestä vähän lisää täydennystä. Pillillä niiden eläinparkojen elämän vaan siinä veressä. 사장님, 주문하겠습니다. 순대국밥 4개 주고 피순대는 맛있어요? 여기는 약간 그렇지, 저희가 주 메뉴가 국밥하고 피순대니까. 그럼 피순대 소 전하고 깻잎까지. 깻잎 가져오라. No niin, tässä on mielenkiintoista. Ei aamiaista usein syö. Nyt on aika kello 9. Aamiainen on... Tai on aika aikainen vielä ja mä en ikinä syö aamiaista. Niin näin aikaisin. Mut eikö se ole aika hirveä nälkä? Tai siis ei syö aamiaista ylipäätänsä. Päivän tärkeä ateria. Ei oo. Ei mikään. 아침을 왜 안 먹어요? 다이어트? 친구들 진짜 관심을 안 줘요. 어차피 먹을 걸 아니까. 또서 소리 한다 또 이러고. 딱 그 표정이었어. Jos on vaihtelua kovasti. Mä tilasin siis 2 meille semmoista missä on se verisunde ja sit 2 semmoista, missä on tavalliset sundeet. Tavalliset sundeet me silloin maistettiin siellä. Joo. Mitä sundeet se oli, mitä me syötiin sit siellä? Se oli niinku semmoista tavallista. No oli siinä se kalmari. Joo, niin olikin. Se on se apai sunde, mikä oli siellä niinku sen niinku paikan erikoisuus. Mut maistetaan nyt vähän Päästään lotraamaan verellä. Jaha. Aamu lähtee verellä käyntiin. Kyllä se on. 순대 드시는 그러면. No sehän tuli nopeasti. Nyt. 이렇게? 순대 찍어서 마늘이랑 후추 이런 거 여기다 올려서 이렇게 싸서 드시는 거예요. Niin. Saamida? 네. Siis Näyttää tutulta. musta makkara. Joo. Niin. Ai. Just olin saanut puhuin tässä Vilpulle. Ihan kuin Tapolaa tässä vetää. Jos mun pitäisi joku herkkuruokatyyliin näyttää Suomesta justiin vaikka karjalanpaistin lisäksi ja tollasen, niin mustaa makkaraa. Puolukkahillon kanssa. Oi että. Oi että. 진짜 비슷하다. 네. 뭐 이렇게 고추장이랑 안 먹은데 그 링곤베리 잼. 약간 신맛이니까 잘 어울려요. Tänne vähän verimakkaraa, voi dippaa tuolta pikkusen soossia, sit laittaa tosta tästä saa muuten, tää on semmonen, tästä saa hyvä energia tästä niinku ruohosipulista, että 빌프, 이 투샷에서 빌프가 벌써 입을 3번 다시더라고. aivan. 아 맛있겠다. Yöltä on jäänyt Kotimatkalla. 입꼬리 올라가고. Pizza mukaan Ei siihen. vaan, mä kyllä kokkailen itse. Yleensä. Mä hoidan mun darran vissyllä ja sipseillä. Vissyllä ja 진짜 잘 먹어. 롬을 먹는 거 너무 모르는 Tai kun tää onks tää noita sisällyksiä. Mä ajattelin ottaa sitä vähän ja sitten chiliä
Ja valkoisen puolesta tykipojaksi myös. Toimii näistä. Samina. Ehkä kans vähän. Se on lisää. 고소한 쫄깃한 순댓국 좋다. 오늘은 Nää tapolat täällä vähän jää. Ai et. 배틀이 요거 한 그릇 하시고 일 나가실 것 같은데 바로 또. 그냥 본인이 먹고 싶어서 간 거예요. 누가 봐도. 그렇지, 그렇지. Ai et. 빌레 어제 많이 마셨구나. Möydään. Niin nää on vähän isimpi. Joo, näin. No ei nää oo lähellekään. Elin. Tää pitäis olla joku anatomia. 그냥 경박하지가 않아요. 진짜 고급스러워. Se on sulla hyvä juomapeli. Mulla on Sit olis näin. tottunut siihen. 아주 집중하는 거야, 집중. Tai kun tää ostaa noita sisälmyksiä. Tätä lihaa on kyllä täällä ihan kiitettävä määrä. Nyt kun ne paljastuu täältä. Keiton pinta Oot sä laskee. vetänyt pelkällä liemellä tähän asti? Keiton pinta laskee, niin tulee se Lihakeitteen Jack Cousteau. Se on nimenomaan, että kaikki käytetään. Siis se on nimenomaan keitto on hyvä. Maku on ihan jumalainen. Niin on. Tosi paljon. Hemmetin hyvä. Tämmönen muuten pitäisi varmaan viedä himaan. Tää on muuten hyvä. Pysyy keitto niinku tosi kauan kuumana. Pitää syödä silloin, kun se on just se oikea lämpötila. Se on niinku kuuma. Tulee se maku sillä hyvin. Tosi kuuma. Olisikohan nää... Rupee veri kiertää. Ei päänsärky enää. Mä uskon, että se on tää höyry, mikä tästä tulee, mitä mä hengitän koko ajan. Onko Suomessa jotain tommoista krapula? Pizza. Pizza, niin no... Niin. Kyllä se krapula. Edelliseltä yöltä on jäänyt pizzaa vielä jäljellä. Kotimatkalla. Mikroon siellä. Kotimatkalla lähtenyt pizza mukaan. Mä hoidan mun darron vissyllä ja sipseillä. Vissyllä ja sipseillä. Mutta tietysti onhan se... Suolathan siitä puuttuu. Mutta tämmönen liemikin riittäisi mulle. Niin, mullekin se liemi. Puuro on niin helppoa syödä aamulla. Se liemi riittäisi mullekin. 야, 앞으로 핀란드 돌아가서 좀 과음한 다음날 이거 생각나는데 이거 생각납니다. Mulla on Anopilla puutarassa, niin sulla on omat. No niin, Vipe. Se meni hyvin. Tiedättekö, mitä ihmeellistä ruuassa oli? No. Vilppu oli nopein syömään. Totta. 진짜 맛있었나 보다. Mikä amies tuli siinä? Mä oon vähän sama Vilppo sun kanssa. Mä en aamuisin pysty kyllä syömään paljon. Vaikka tää oli helvetin hyvää. Tai siis... Kat. Oliko tää Sami sun mielestä parempaa nyt tää sun teet? On helpompi syödä. Joo. Syöt sä sitä riisiä? Ei, täällä on ihan uusi riisi. 쌈이 잘 먹는다.
saattu. Jaksetaanko tällä Busaniin? Joo. No ei mulla ainakaan darraa on. Kai tää sitten toimi. Sun darra siirtyi Vilmaan. 이렇게 먹고 어디 가서 한 낮잠 1시간만 딱 자면 깔끔하잖아요. 깔끔하잖아요. Tää on tiistai-aamu. Lähtee firman aamumiittinkiin. No en tiedä, veettiinkö me vähän överit sit kuitenkin? Onhan tää ehdottomasti ihan hirveä överi meikällä. Mutta sit kun on niin hyvä, niin Mikä sinä? Sen kun vaan mättää. joo, no olisi kyllä liikaa. Hienosti vedetty kyllä, Ville. Kaikki vedetty erittäin hienosti. Mä oon ylpeä teistä. 그렇지. Okei. Oi. 어휴, 진짜 완탕이 패트리가 제일 내가 못 먹었네요. 친구들은 전주 여행 어땠대요? 전통적인 한국 모습 좀 또 보고 다도 체험 같이도 하고 아침 식사도 너무 행복하게 먹어서 너무 좋았어요. 오래 있진 않았지만 딱 즐길 것 즐기고 알차게 보낸 전주 여행이었던 것 같아요. 다음에 다시 올 수도 있어요. Oli tässä pieni vaan hyvästi Jenjulle. Joo, morjesta Jonju. Joo. Mä vilkutan tonne. No niin. Hei, Jonju. Ei ois niinku mitenkään ähkuava, tiedätkö? Eikö? Ei. 바닷가로 간다 그랬거든요. Onks Lantila? Ja mun mielestä tää tyyppi tämän tuottaja sanoi Widowmakerin replakin jossakin vaiheessa. Mut sit taas niinku Dark Souls ja tommoset, niin mä haluan pelata nimenomaan pleikkarilla. Mä en niitä halua pelata koneella ollenkaan. Ja nyt Red Dead Redemption 2 tullut vaan. Onko se, eikö se ole EA-peli? 게임 좋아하는 친구들이죠. Vähän vaikutti siltä, että siitä tulee EA-peli. 빌레가 게임 제일 좋아하지 않았어요, 이 넷 중에? 그렇지. Tää on niinku 10. kerta, kun täällä käydään, niin viitkö? Ai jaa, okei, sorry. 좋다. Kyllä mulla tulee tippalissiin, kun tämmöitä se puukommikollista. Mutta tehdään 등 뜨시게 온돌처럼 지시고. 아, 저 지금 안 자는 게 더 신기해요. 지금 Mä istin vaan lentokoneessa, kun mä katsoin yhden leffan. se alfa. 너무 좋다. 아, Purka, jos mä tässä nyt... Mä nautin tästä maisemasta ihan. Nyt riittää. 막걸리 러버기 때문에 어제 물 만난 듯이 그냥 어느 정도까지 마셨는지 가늠이 되네요. Hammaspeikko pois. Kyllä hammaspeikko pois. 꽤 멀리 가나 봐요. 좀 멀리. Niin, nyt on Busan. Tää on niinku Busani. 부산도 먹을 거 많지. 그치. 부산도 진짜 많이 왔을 거야. 그렇죠. Että Busan on, että niinku se niinku äänestys, he saivat niinku ehdotus oli Busan. Siis niinku se Busan oli se suosittuin paikka. Busan. Joo. No, tätä mä otan. Busanin. Toivottavasti me ei mennä junalla Busaniin. 부산 행을 봤어요. 그래서. Minä toivon, että me ei mennä junalla Busaniin. Mitä meille tapahtuisi, jos mentäis junalla? Meidät syödä. Niin. Okei. Ei mennä. Hope you don't blame me for what I'm saying. My heart is aching. 언제 가는 거야? 부산 괜히 설레. Hope you understand that I'm dealing. It's my way of healing. But here's the truth. Wallowing in it would be such a Siis nuo rakennukset on tää niinku hienompi. Ja niinku tolleen jälkeen, mitä täällä nyt näkyy tommoista niinku tuokin. Mitä se olisi tommoista. 날씨 좋은가 봐요. 네, 너무 좋았어요. yeah.
pitkäksi aikaa. No mä menen. Vihdoin Busanissa. 아우 빌려 푹 잔 얼굴이네요 진짜. Pitkä ajo. Ihan jalotteli. Ja me tultiin tänne Haeundae rannalle. Tää on varmaan kuuluisin ranta Koreassa. Täällä on aika lämmin. Täällä on aika kesäinen keli. Aika kivasti kimaltelee. Kyllä. 5 steps behind you, tell them other girls they can hit the exit check, please. 그렇게 저렇게. 날씨가 최고야. Much more than a Grammy award. That's how much you mean to me. You could be my it girl, baby you're the shit girl, loving you could be. Täällä on niinku varmaan koko Korean kalleimmat asunnot tai asuntojen hinnat on korkeammat. Tää tulee vähän kuumasta. Kaunis ranta. 날씨가 한몫했다 그쵸? Ei Kreikan merestä vaan. Jaa, mennään miljooniin kyllä niin jostain pienestäkin kämpistä. Käydään aika hotellilla ja laitetaan laukut sinne ja... Eikö se ihan hyvän näköinen mesta? Tää on kyllä hurjan modernia kaikkialla. Niin, tietysti meidän täytyy ottaa kamat ennen kuin me mennään mihinkään. Aivan. Tulkaa tänne. Tossa on toi hotelli Aulissa. Utility box. On tässä just tällaisia vähän liian hienoja paikkoja meille. On vähän ehkä liian. Ovi pitää sentään avata itse. Ei piekkä. Ja se joo. 05. Tässä. Joo. No, se oli varmaan, ei ollut lukossa. Mitä? Pöydä. Joo. Minä eksy. Ei, eli. Tää. No moro. 어우, 좋은 데를 잡았어요. 되게 넓었어요. 널찍하죠. 이게 제일 중요해요. 이야. 맞아요. 오션이. Nyt vähän liikaa kuitenkin. Ei ole huono näköala kyllä. Wow. Rupee vähän kyllä jalat tutisemaan, kun menee tähän reunalle Oho. Oh my lord. Siitä vaan pääsis suoraan hyppäämään niinkin. 진짜 좋은데. Wow. En voi kyllä koskaan tullut oltua tämmöistä. No en oo kyllä minäkään. Mennään tästä Eikä aika välttämättä tuu toista kertaa aina olemaan. Eikä varmaan tuu toista kertaa, niin. Onko tämä nyt vähän liikaa kuitenkin? Ei oo huono näköala kyllä. Hyvä oma keittiö. Moro. Justiis. Mä paan nää. 집 보러 왔어요? 보러 왔는데 지금. Oho. Ei huono. Ai sielläkin on makkari. Se on meitä. Täällä on vielä oma parveke. Se ja täällä on toinen. Tadaa. toinen. Eihän nyt yhdellä pärjää. Tietenkin meillä on 2 jääkaappia ja... No. Hei. No. 시간이 없어요 지금. 부산에 또 처음 왔기 때문에. 아우 즐길 게 얼마나 많은 도시인데.
Busanin tutkiminen jatkuu tai kautta alkaa. Ne jatkuu tai alkaa. Ei. Mennään tonne tossa mennään. Se on kiva. Sitähän me vähän toivoskeltiinkin. Joo, se on kiva paikka. Mä oon käynyt siellä monesti. Zumbi, juba, juba. Mä olin just laittamassa saman setin menee. Siihen avittaa tietenkin tää, että tää on hieno keli, kun tullaan. No. Sillä on iso vaikutus kelilläkin. On joo. 정말 날씨 좋을 때 딱 운 좋게 간 것 같아요. 날씨 진짜 잘 걸렸어. 느낌이 좀 달라 서울이가. Miten voi olla niin korkeita rakennuksia? 언제 봐도 참 좋아요. 아름다워요 저 다리. 아 갑자기 부산 가고 싶다. Nyt me mennään siihen sillalle, mikä me nähtiin tuossa äsken, kun me lähdettiin tuolta. Mennään sen yli. Mennään sen yli. Ranta. Joo, tai siis se ranta se on tuolle jäänyt tonne. Mutta tästä tulee toinen ranta. Siis itse asiassa... No, nyt tulee toi siltaosuus vaan. Ai niin, tässä on joku Apomeri alkaa heti. Niin, siis alkaa tosta. Siellä niitä laivoja vetelee. Mut sit on mun mielestä hirveän kans jännä tämä tää niinku periaatteessa... Tällä. Ja siellä on hirveästi hyviä kahviloita ja siellä on kaikkea niinku... Sitten niinku tämmöistä street foodia tällaista. Ja tommonen San Francisco. San Francisco? Ja se... Villen kanssa just voinut, eikö tuo Rio de Janeiro favelat mieleen siitä? 약간 이렇게 경사가 좀 있는 데인가 봐요 그러면? Santorini. Mitä niin Santorini? siis ne näytti niin samalta siinä, että me koko perhe mentiin vähän sillä, että oho, kappas, niin se onkin. 아 저렇게 옹기종기 모여있는 쪽. Ui, että. Se on ihan siistä. No, laske ikkunaa sano. Ui juma. Mellon. Ui juma. Eikö se ole siisti? Lapsikaa vähän kuvaa. 감천 누나마을. 아, 근데 공방도 많고 진짜 감성 가득한 곳이거든요, 여기. No niin, tervetuloa Kamchanin kulttuurikylään. Ai kiva. Kulttuurikylä. Se on. Nyt tästä tulee taas tämmönen sirkusshow, kun ihmiset tunnistaa. Miten? Ei tuu pitkälle päästä. 많이 알아보시는구나. Mutta tää on tosi kiva paikka. Mä oon täällä käynyt tosiaan 3 kertaa muistaakseni. No sä et ainakaan eksy täällä onneksi. No, en mä tiedä. 캐트리는 자주 왔었는데요. Tää on sun 4. kerta. Niin mun piti kysyä tästä. Tai siis... Tässä on se pieni tommonen museo, mistä niinku saa historiasta vähän tämän kylän historiasta pitää. Paremman kuvan. Näin on vähän niin hyvä selittää. 요 마을의 역사 그래도 조금이라도 알고 이 동네를 한번 저희 관광을 하는 게 의미가 다르죠. 기분도 다르고. Korean niin sodan niin nämä pakolaiset tuli tänne. Tää alkoi siis tosiaan ihan jengi alkanut tulee. Ajettiin ohi. Ja tossa on niinku aikamoinen hyppy tosta 70-luvulta 80-luvulta.
Tuossa on 50-luvulla. Tuossa on kuva niin 50-luvulla. Vertaat 60-lukua. Niin tänne on ne hökkelit, niin ne on vaan noussut. Se on Kyllä kivestä. Täällä on varmaan ollut asukastiheys aika tapissaan. Varmaan, joo. Varmaan on ollut. Näyttää semmoinen, että yksi setä heittää röökinnät väärään paikkaan joku huono päivä, niin kaikki on tuhkana. No toivottavasti näin ei ole ikinä käynyt. Niin kaikkea vanhaa settiä, mitä tyylikäs kello. 아까 친구들이 브라질 파벨라스랑 비슷하다고 했는데 지금은 당연히 아니지만 진짜 한 50년대 모습 보면 그런 말이 또 많네요. 가까이 살고. 정착하지 못했던 피난민들이 거기서 사실 뭐 이제 그 원래 또 사시는 분들이 계셔가지고 그 어쩔 수 없이 지역이 너무 다르니까 약간 배척하는 뭐가 있어서 거기서 아름아름 모여 살다가 이 촌을 구성하게 됐다고 그때는 그러더라고요. Niin, jos haluatte, onko teillä vähän niinku hiukoa tai jotain? Täällä on kyllä tässä kaiken täällä haisee tämmönen street foodia. Niin. Voisi jotain pikkusuolasta vetästä. Tuossa oli Ville tommonen send a postcard. Mikä? Postcard. Postcard. Mä oon lähtenyt postikorttia vielä mistään täällä. Mikä ei lämmitä niin paljon kuin saada postikortti toiselta puolelta maailmaa. Kenelle se lähtee sitten? No, mielitietylle tietenkin. 써보내는 재미. Mikä? Haluatko käydä kattoo joku? No, voi, jos vaan on mahista, niin olisi kiva laittaa. Meillä mahista. Ihanaa. Tonnin kortti ja tonnin merkki, niin mikä on kiva? Mikä on kiva? 낭만적이야 우리 친구들 참. Otetaanko me pojat tässä ootteles tommoset fish cakeit? 야, 이 엽서 되게 이쁘지 않냐? 야, 여기 어묵 있어! 어묵 있다고! 와! Jätetään niille pojille jotain muuta sitten. Syödään me. Tuoksuu ainakin hyvältä. Se on hyvä, kun tässä saa ton keiton niinku kanssa. Tulee se muki. Tulee keitto siihen. 엽서가 웬 말이에요 지금 빌프한테. 아, 너무 최고인데? 꿈꾸어던 거야, 항상. Tää oli mun rankke. Ottiko noin meille mitä? Voin mä ottaa. Tai no mä maistan sulta sitten. Maista ja otetaan tossa matkalla jotain muuta. Joo. Löysittekö kortit? Joo. 제 향을 맡아요. 절대 급하지 않아. Hieno sana, hieno sana. Se on hieno sana, varsinkin kun sen oppii nyt taas uudestaan. Pitääkö se dippaa tuolla? Siis se on keitto. Se oli siellä jo. Se on siis tää on kalakakkukeitto. bravo. Onks näillä joku... 아, 좋다. 예? 날씨 쌀쌀한데 어묵 국물 하나씩 들고, 예. Ville? Mä olinkin haistuminen niin hattaa. Lisää herkkua. Uppa paistuu jätskiin. 아이스크림. On kanssa tosi kiva kahvila. Tuossa näkee, tuossa on tuo kuva, mitä ne... Täytyy tässä olla joku anatomian tuntija. 아, 부산까지 꽤 걸렸겠구나. 차로 갔으니까 전주에서. Tuossa on niinku tän erikois on nää donutsit semmoset. Donut. Onko se makeena vähän liikaa teillä? Joo. Donitsi haisi kyllä ihan hyvältä. Oisko? Haluat sä donitsi? Syödään sitten. Mikä tässä nyt ei? Kaverit ei sano mitään. 되돌아간다. 도넛. 알지.
on tultu maistamaan. Onks toi jono toi? 엄청 유명한 곳인가 봐요. Onks toi jono toi? Ei vaan. Eikä ne on vissiin tulossa ulos. Kattoo sua. Ai. 안녕하세요. Hyvä kävellä. 빌레. 연예인이에요. 되게 스타 같다. 그치. 약간 게릴라 데이트 느낌인데. 안녕하세요. 안녕하세요. 반갑습니다. 안녕하세요. 예. 한국 도넛이에요. 쌀로 만들었어요. 아, 쌀로 만드는 거요? Kuulen tää sairaan hyvältä. Otatko sä semmoisen? Taisin mä semmoisen. Onko se blueberry? Otatko sä sen mieluummin? No saa, mä ottaa varmaan enemmänkin kuin yhden. No, saat joo. Ja se tuokin näyttää ihan sairaan hyvältä. No nyt. Toi. Överi parempi kuin vajaari. Miksi se on samanlainen? Ottaako joku muu jotain muuta? Kaada vaan samanlainen pussi. No mä olisin ottanut yhden jokaista. Kohtuus kaikessa. Okei. 아, 그래, 저건 뭐 남으면 가면서 이렇게 먹어도 되니까. Ylilyönti. Ei. Ei se on yli. Hyvä vaan, että on... Pitää maistella. Kasanida. Bye. Joko nyt saa syödä? Ota vaan. Voitte ruveta syömään siellä. 그런데 한번 들어갔다 나와야 돼. 현지인들이 줄 쓰고 있으면 그렇죠. 가야 돼. Ökkä. Herkullista. 오, 쌈이도. 이거는 정말 맛있었어요. 다시. Oi, että. Eihän muut mitään. Tää on ihan jäljittävää. Haftaraa vielä. Mustikattava. Aivan sairaalaa. 와, 어묵 국물과 도넛 진짜 신박한 조합이다. Miksi me ei ostettu Pete näitä lisää? Hello. Mikä tuolla oli? Pete, miksi me ei ostettu näitä enemmän? Olis mennä takaisin? Hotellihuone täyteen näitä. 저게 진심이었을 거예요. 호텔 방을 도넛으로 채우고 싶다. Hotellihuone täyteen näitä. Se oli ehkä paras tommonen jälkkäridonit, mitä mä oon eläessäni syönyt. Niin, no ihan järkyttävän hyviä. Mä vaan rullaisin tätä katua alas. Joo, mä teen... Tää on se kiva näköala tasanteet. Mennäänkö? Mitä? Mennäänkö ottaa lisää turrekuvia? Wow. 아, 좋다. Mä kyllä ymmärrän sen Santorini-vertauksen. En olisi koskaan itsekään ollut. Joo, samalla tavalla kuin ahtaita. Tässä on tällaiset välimerelliset ai kun kiva. Just heitti ennen kuin aurinko meni. Niin, just hyvä sauma. Olisiko pitänyt ottaa vähän oikein? 타이밍 좋으네요. 나이스 타이밍. Ei, tää on kyllä... Tää on niin söpö. Tää värien rikkaus on kans tosi... Onko tää joku syy, miksi nää on maalattu tällä? Mä en tiedä. Niin varsinkin toi sininen katto on niin yleinen. Onks toi vika? Vilppu, lisää turrekuvia. Musta on tullut sun... Hovikuvaa. Hovikuvaa ja... Miten ollaan kuvissa näin? Vähän tänne päin. 어색해요. 네. Älä heiluta. Enkö? Älä heiluta ollenkaan, kun sä blokkaat tota... Aivan, joo. Mutta näin ollaan. No, Vilppu, mustakin nyt sit kuva. Mä voin tässä
Haluatko semmoisen tunteikkaan kasvukuva? Ei. Kuten. Haluatko noin tonne? Jotain näkyy. 애가 태. 사는 보면은. 핵인싸. Tosi vaikea asento pitää. 아, 이게 낫다 보다. 잘 나왔어요, 근데. Otetaan yhteiskuva, kaikki kaverit yhdessä. Eri tasoilla. Niin. Tää on sellainen poikabändikuva. Niin. Eri tasoilla kaikki. 아니, 뭔지 알겠다. Ville Vekure. Sad boy. Näin. Sad boy on tärkeä. Näin. 아, 우아한 빌프가. Lisää. Nyt otetaan joku hassu naama. Hassu naama. En mä tiedä. Tuliko niistä hyviä? Nyt vaan jota. Tästä tulee kans mieleen vähän toi Chilen Valparaisen. Vedetään tässä semmonen pikkurinki, me päästään tosta tonne pikkukujille. Ja siitä Ai ihanaa. vedetään portaat alas, me päästään niinku tonne. Tästä ihmiset asuu, niin tässä ei saa sit huutaa hirveästi. Aivan. Tää olla sillä aika. 이렇게 걷는 것만으로도 참 기분이 좋은 동네네요. Kutsu. Onks tää niinku... Siinä, siis näitä on niitä voitu käyttää niinku noihin niinku lämmitykseen. Aivan. Siinä on niinku vaan jätetty niinku noille keräävää pois vannat. Mitäs meidän muurimestari on mieltä näistä muureista? Kelpaako valtakuntaan tällaista? Muuten hyvä, mutta niitä on liian vähän. Kun nämä näyttää, siis tiedätkö, nämä näyttää kaikki talot semmoisilta karkeata, mitkä tekis vaan mieli poimia tuolta yksi kerralla ja laittaa suuhun tuolta. Tossa omena. Ihan tosi sininen olisi. 부산 구경도 이 감천마을부터 시작하는 게 의미가 있는 것 같아요, 사실. 아, 그래요? 그러니까 지금 현대의 모습만 보는 것보다 이거 보고 나중에 헌데 가면 좋을 것 같아요. Yleensä tämmönen paikka on niinku aivan täynnä ihmisiä. Niin. Sitten me saatiin ihan tällaisia aika hiljaisuudessa. Ja tässä tulee tämmönen... Ja kun ihmiset asuu kuitenkin täältä ja silti hiljasta. Niin silti on niin hiljasta, totta. Mä näen yhden asukkaan tossa. 오, 예쁘다. Tämä muuttuu tälleen, kun tulee pimeätä tää paikka. Niin muuttuu. Joo, fiilis muuttuu. Mut joo, tossa kun mennään noille pikkukujille. Varsinkin tuo loppukohta oli. Niin, ja me mentiin sieltä. Pätkä oli kyllä tosi. Tässä olisi voinut olla ihan mikä tahansa vuosi, niin kuin 60-luvulle, kun meni tuolla pikkukujalla. Nyt tulee auto. Oli onnistunut reissu. Oli hyvä valinta siis katsojilta, että tullaan tänne. Just remember till your dream appear. You belong to me. I'll be so alone. 타이밍 딱 맞았어요. 이렇게 약간 낮 분위기도 보고 뭐 해 보고 뭐 밤 분위기도 완전 다르니까 다 볼 수 있어서 타이밍 최고였어요. 그러게요. You belong some too. And blue. Fly the ocean in a silver. Ensimmäinen kerta, kun mä oon täällä niinku tälleen, että on hämärää. See the jungle when it's wet with the rain. 사진 많이 찍는 친구들이 아닌데 여기서 셔터를 많이 누르네요. 맞아요. 역사를 아니까 조금 더 다르게 보이고. Tulee hyvä. Aika filmaattinen näkymä. Tästä on varmaan kuvattu elokuvissakin jokseenkin. On kiva tämmönen, että vaikka tää
niin tämän synty, vaikka nyt ei ole mikään varmaan hauskin tarina, niin, no tästä on tullut kuitenkin tämmönen romanttinen. Niinpä. Kiitos Kamsia. 아파트가 막 들어섰다면은 뭐 알지도 못했을 거 아니에요. 그냥 뭐 묻혀지고 잊혀졌을 텐데 이렇게 다시 살아난 동네라고 할 수 있을 것 같아요. 행복을 주고. 그렇죠. No niin. Lähdetäänkö merirannalle? Kävely ja Kamsia, kaunista olikin, niin saa vähän nälkäisen. Se pisti nälkäistä. Mä sanoin, että oli hyvää liikuntaa meille toi. 돌아다니면서 계속 먹었는데. 그러니까요. 왜 배고프지? 손을 항상 돌려서 말해서 그래요. Pistä ovi. Meneekö me tuolta safkat vielä jonnekin? Sanotaan, että siinä on sitten niin kuin miesvoimaa parantavia. Aika monessa asiassa taitaa olla. Jumbo. Samgyeopsal. Kun ollaan Busanissa, niin täällä on tosi hyvät nämä setit. Tää on kuuluisa siitä. Hyvästä merinääsitistä, niin maistetaan. Joo, ehdottomasti. Maistetaan vähän. Joo, ehdottomasti. Se niinku siinä semmoisella grillillä paistetaan itse vissiin. Itse, joo. Niin, se on. Saadaan vetää siihen sitten lihaa kylkeen vielä. Ai jaa. Hei, me tultiin tänne ryyppäämään. Tulin tänne ihan turhaan. Ihan turhaan. Antaa ne meille kyllä. 장어, 곰장어. 곰장어. 아, 또 시청자분들이 이렇게 의견을 보내주셨네요. Busan niin kasvoja niin se valitsi Busan ja tässä teillä niin se tekemässä Busanista, mutta niin just googlatte ja sitten niin keskustelee, että te voitte tehdä niin se Busanissa tämän lisäksi. No, tuo on tosta ankeriasta. Tätä se kuuletaan. No joo. Ei saatana, ei. Mitä vittu? Ei. Elääks noita skrillillä? Elää. Ei. Ehdottomasti. Ei missään nimessä. Definitely wanna eat that. 나 저런 거 처음 보는데? Oh yes, very tasty. Yeah. Really? Siis sitä? Ei. Elämää. Ja se olisi vähän niinku jotenkin vähän erikoisempaa. Niin. Sen takia toi mun ehdotus. 킬레랑 지금 필보 기대하고 있고 3위는 좀 Opettele ymmärtää. Tilataanko me? Dramaattinen apinpa. Kyllä. 아, 네. 네, 주문할게요. 뿔 곰장어 2인분, 곰장어 삼겹살 구이 2인분. 그리고 혹시 구일 때는 우리가 그거 내릴 수 있을까요? 제가 나중에 말씀해드리겠습니다. 아, 네, 감사합니다. 네. Päästään katsomaan sitä kokkausprosessia. Ai tosta. Ei, vaan mennään tonne alas. Eihän tosta nyt... 야, 그 굽는 거 좀 비주얼이. Kysy. Kysytään meidän tuolta... Pitääks me tsiikaa? Se on sairasta. No miten niin? Me katsotaan meidän ruoan kuolemaa. Onko tynnyrissä synny? Kyllä tiedä, miten elämä toimii. 그렇게 살다가 그런 게 삶이지. 그렇게 살다가는 식재료니까. 식재료니까. Varmana tiedä, miten elämä toimii. Kuka on kertonut sulle vielä? En mä halua miettiä. Näitä miten sun silmät ruoka tulee. Haluatko vielä käydä? Haistaa suomalaisen. No niin, pojat, olko ulos systeemistä saada? 정신 차려. 그냥 먹는 거일 뿐이야. 정신 차려. En ole ainakaan itse. Siis kyllä mä ankerista on syönyt, mutta mä en itse ollut katsomassa sitä. Niin kuin. Se on kyllä toisaalta se on hyvä nähdä, niin kuin, miten sun ruoka tulee. Niin. Ja kaikkien pitäisi mennä johonkin teurastamoihin katsoa niiden kaikkien eläinten se julma verinen ja lohduton loppu, mikä päätyy meille lautaselle. Niin, ettei sitten meinaatko, että syötäisiin ehkä vähemmän lihaa? No esimerkiksi. Se on mulle, että se on just näin. Onko tää sitä sesamiöljyä? Joo, siinä on sesamiöljyä ja tässä suolaa. Det är det, ja. Ja, det kan man säga. Mitä?
Alkaako? Alkaa seremonia. Verijuhlat. Ei sun oo pakko Ville tulla, jos... Voit katsella telkkarista. Jos sä haluat pitää sun fantasiamaan vielä ehjänä. 아침에 피순대를 그렇게 드시는 분이 Palli. Siellä on paja. 짚불로 진짜 보는구나. 빌레 진짜 좀 놀랬어요. Tulee muuten hyvä tuoksu. Hyvä. Tää hienoa, että tekee tällainen ihan oikealla hinnalla. Niin. Tuonne on ämpärissä noin uhrit. Ne on kauhean eläviltä. Missä ne? Kuppa. Ei, kyllä ne liikkuu. Missä ne? Voi ei, meneekö ne elävinä sinne? Menee. On se kalastaessakin ihan. Oi. 충격적이죠. 처음 알았어. 저렇게 하는 건지. Ville. Tää on kaikki sun ansiota, muista se. Niin, tää on muuten kaikki sun syytä. No ei tän nyt oikeesti kivalta näytä. Tää oli sun idea. Ei kyllä oikeastaan ei oo. Ei tää YouTubesta niin pahalta näyttänyt. Sieltä näytti vaan toisella Kiinassa. Nyt Sä oot murhannut. mä oon käskenyt noin tohon julmaan kuolemaansa. 근데 생각해보면 빌레가 먹고 싶다 그랬잖아. 심지어 그 영상을 보고 오겠죠. Oli kyllä oikeesti vähän paha mies. Se oli kyllä ihan kieltämättä. Yrittää katsottua yhteyttä tulla pois tuolta. Yritit sä jotenkin lohduttaa meitä, että nää ei tuntenut mitään kipua, niin sitten kun ne lähti tajua. Niidenkin keuhkot. Niin. Mulle ei tule samanlaista reaktiota kuin teillä. Aika kylmä kaveri. Ei se ole kylmyyttä, se on. 일프가 그랬잖아요. 그렇게 살다 가는 거라고. 그게 삶이야. Aika kylmä kaveri. Ei se ole kylmyyttä, se on. Maistiaisia. Oho, suoraan grillistä. Tää on tuore. 일프 지금 손이 먼저 훅 나갔다. Se kuumia. On. Se kuumia. On. Sitten. Sieltä tulee jotain nesteitä. 그런 게 없는 것 같아. 거부를 전혀 안 하는 거야. Missä päässä mä otan, että... Sieltä vaikka siitä saman tien. Sami mukaan. 쌈이도 On monta osaa siinä. Ai siinä on... 맛은 있거든. On se jotain elimiä. Hiilloksen makua, kun siinä karastaa vielä. Niin. Lisän tekemä kuin suolasiika. Joo. Kun se savustaa sitä. Niin. Nyt poksahti munuainen suusta. Nilviäisen tuollaista sitkeyttäkin. Jonkun mustekalan tai tollasen. Kyllä siinä hampaat joutuu... 진짜 잘 먹는다. Mennään syömään. Mulla ainakin rupesi tulee nälkä nyt. Joo. Pääsi makuun. Verenmaku. Verenmakuun. 맛있겠다. 되게 고소하지. 엄청 맛있어. 되게 고소하지. Sepä oli hieno. Aika raakaa, mutta aika maistuvaa. Sulla on jotain skeidaa tässä. Ja se kun se, mä purasin sen, niin se purskautti mun naamalle ne nesteet. Joo. Sota on muistunut. Olisi vähän useampia. Mitä odotin toi karria myös? Penaa, mikä just paistettiin. Onko se nimi pena? Joo. 꼼장어, 핀란드로 꼼장어가 빼나? Voisi sanoa, että ensikosketus rapuruokaa niin on ihan silleen
valitulle. Sitä olisi nimen varmaan. Niin mikä annetaan nimeksi meidän uhrille tänään? Tommi Läntinen. Se on Tommi Läntinen. Tommi Läntiselle. Viha joo! 저번에 킹크랩 톰미였잖아. 아, 뭐 잔인하다 어쩌다 그 이름을 짓기게 야 묘한 친구. Paistettiin. Onko siinä yli pena? Joo. Olisi vähän useampi kuin Pena. Pena, Martti. Siinä oli Matteus, Markus, Luukas ja Pasi. No niin. Nyt sieltä tulee Matteus, Markus, Luukas ja Pena. 섬세하다 그래야 되나? 우리 할아버지는 돼지를 키우셨는데 다 돼지 한 마리씩 다. 있죠, 이름이 있죠. 정치인 이름. 정치인 이름 알겠죠? 죽일 때 덜 미안했대요. 아, 국민들 속상하게 하는 정치인들 이런 것들. Niin, ottaa ton karren pois. Vai se on se nahka, mitä se... Niin toi palanen nahka. 아, 저기서 바로 저렇게 해주는구나. Ei, siellä ne on sisällä kaikki. Kyllä kieltämättä näyttää hyvältä. 한 번 먹어봤기 때문에 맛을 알잖아요. Hyvää lähtö. 장어에 대한 추모는 다 끝났어요. 아, 다 끝났고 음식으로 맞이하는 거죠. Hyvä tirine tulee siitä. Mut joo, tää on jo vähän sellainen erikoisempi. Tosi hyvä. 엄청 오독오독거리네. 그 집불에 구우면 참 고소해, 그 불맛이. Tästä tulee tämmönen kunnon barbecue-maku myös. Tulen maku. Se oli hyvä. Tää aamukin keitto oli kyllä hyvä. Nimenomaan se liemi. Juu. Siihen voi dippaa sitä niinku siihen voi dippaa. Se on suola toi tosi iso. 아, 저 신기한 젓가락. 잘 집어요. 정말 잘 집어요. Tosi hyvä. 영양의 맛 한번 보고 그 다음에 쌈으로 푸짐하게. 아무거나 짓는 게 아니라 그 레시피가 있는 것 같아요. 막 먹고 싶어져요, 저도 보면은. Miltä maistuu? Niin, ja omaa semmoista mehua se. Niin. Hirveän mehukas itsessään. Jos Se varmaan just sen takia, kun se on niin tuore, että se niinku... Miellyttävä suutuntuma myös. Vähäinen puluvastus. Suutuntumakin on tärkeää. Aina kaikki paikka pelkästään mausta. Puhut taas viisaita, ystäväni. Kyllä sinä tunnet selvästi ruoan. Tässä on aika tuhti pötkä. No niin, tää on tää toinen siis tää niinku ton samgyeopsalin kanssa tossa. Ne vieläkin kiemurtelee. 이거를 이제 동영상으로 보고 온 거잖아요, 빌레가. Toivottavasti nyt tuska loppuu pian. Rest in pieces. 아, 또 추모할 건데 다 추모하고. 아니, 입으로 씹으면서 이렇게 추모하는 건 좀... 빌부가 제일 무서워요. 빌부는 마치- 추모도 안 해. 니들도 곧 이렇게 될 거야라는. Mielenkiintoinen kombo 아, 저것도 맛있겠다. 맛있어. 바로 먹어도 되죠? 예, 감사합니다. Voi syödä saman tien. Se on. Meidän kokki laittoi sen. Nyt Petri teet suuren virheen. Ei, kyllä mä tiedän. Mä ymmärrän sen. 아, 너무 좋아요. Pitää olla sen liikkeelle.
Siellä on joku, se on keuhko. Se on varmaan keuhko. Nää tämmöset niinku... 늘 그랬듯이 하여튼 음식이 입에 안 맞으면 어쩌나 요 걱정이 우리 항상 있는데 맛있게 잘 먹어서 항상 다행이에요. Niin. Miltä maistuu? Tää on ehkä herkullisen asia, mitä me ollaan tähän syönyt. Onko? Niinkö? 이해합니다. 이해해요. 도너츠는 제일 맛이 나지만 방을 다 채우고 싶고 콩나물 제일 맛있고 벨푸도 힘들어요. 매번 또 너무 맛있는데 다른 말을 또 해야 되니까. 맛 표현 힘들지. 힘들어요. Ja simppeleiden meidän puolella, mutta noista kahdesta eri raasta kohtalosta, niin ehkä vaikka kuinka julma näillä olikin, niin näillä oli ehkä inhimillistä. Niin oli. Miten voi sanoa, että... Ottaa tonne haltuun tää. Eikö se haittaa, kun tää on aika voimakkaan makuna tää? 별로였어요. 네, 볶음밥 2인분. 와, 볶음밥 죽이겠다. 네, 전부 다 aika hyvin. Tuo menee paljon helpommin kuin se Niin toi. paistetut kaverit. Kuka kourisi sun sukkaa täällä vahingossa, kun ne on tässä... Kato. Tää on minkä sillä voi. Siellä on tuo kimchi, mikä tässä haisi tänne asti. Mä luulin, että oli kimchi, mutta olikin Vilpun sukat. Voi olla. Voi olla. Naurattaa nää teidän jutut taas. Hölmöjä, ettei vaan sais nauraa, mutta... Riisiä. Joo, tää on toi... 볶음밥. joo. Aloitko? 아, 맛있겠다. Alright. On ne merilevä. Joo, niin on. Sitten on sitä kevätsipuli tossa. Joo. Teen tämmösen spessu. Joo, niin on. Sitten on sitä kevätsipuli tossa. Joo. 쌈이 그냥 숟가락인 거야. Tietysti jos oltais niinku fiksuja oltu, niin... 개인 방송 해주면 안 돼요? 빌프. 진짜 잘 될 것 같아. 그러니까요. 뭐가 됐든 어떤 음식이든. Tuo riisituovin oma lisäys tähän. No. Hyvä lisää filli näihin. Nyt on kyllä semmoinen fiilis, että on nyt aivan täynnä. Vähän. Ei syönyt olo. Mä oon Doni. Mut onneksi kaikki muu oli hyvää. Mä pyydän vielä armahdusta noiden ankeriaiden sieluilta. Keneltä sä pyydät sitä? No niiltä sieluilta. Se varmasti tulee luikertelemaan mun uniin kyllä tänä yönä vielä. Alright. Se on kyllä noin niin kylmä kaveri. 아니 잘 먹어놓고 뭔 소리예요? Mä en kyllä nuku ton kanssa samassa. No mut sä mun kanssa. Mä otan mieluummin Samin 1000 desibelin kuorsauksen kuin ton psykopaatin. Mitä sä? Ton psykopaatin. Tää on mieluummin barbaari kuin psykopaati. Ai jaa. Kato, onks tähän mitään tuttua? Tää perusvilpputilanteet. Ei kyllä. 빌프가 또 아직 덜 먹었어. 끝나지 않았어요. 저 형 다이어트 왜 한 거야? 먹으려고 한국 가서 먹으려고. Istutaan vielä alas. Onks täällä wifi? Mä voin ootella tässä. Otetaanko joku leffa tässä ootelemassa? Kun tää lukee Ei viestiä. tätä ruokaakaan niin paljon enää. 아우, 저 밑에, 어우. 쉽잖아요, 사실.
Tää on mukava katsoa kuvilla. Tuntuu, että tässä niinku pitänyt tietää tässä. Olen yksi lehtikomputa. Oho, niin siinä nyt taas kävi. 언제 또 와서 먹어 꼼장어를. Eikö se niinku häirittänyt yhtään 3 tyyppiä tuijottaa sua? Ei, mä oon tottunut tähän mun perhepiirissä. Mä oon aina viimeinen, joka lähtee pöydästä. Isä rupeaa jo siivoilemaan keittiötä, niin mä oon vielä pöydässä. On hyvin tuttua. 너희들의 시선 따위 신경 쓰지 않는다. 난 먹겠다. Onhan tää ihan meillähän tää on ihan hauskaa. 즐긴다. 식사를 즐긴다. Anteet ei tehnyt mulle sitä, mutta... Tuliko se empatia nälä edellä sulla viime? Joo, eikä sulla siinä. No niin. Joko mun kannattaa oikeasti nousta tästä? Voit nousta. Herkullista. Molemmat. 고맙습니다. 고맙습니다. 와, 다 먹었네요, 진짜. 이제 힘 좀 써야 되지 않나요? 이렇게 꼼장어 먹고. 꼼장어 먹고서는 어떻소? 아니 뭐 짐이라도 날라야 되는 거 아니에요? 짐을 날래? 뭐 그냥 하고 싶은 얘기를 해요. Oi, mukava katsoa näitä kaupungin valoja. Kyllä. Tai tulipas pimiä nopea. Tuli nopea, tosi nopea. Joo. Kohta se on vaan se hopeinen kuuli, joka on merelle siltä. Hopeinen kuuli. 바닷가로 가나 봐. By the time I recognize this moment will be gone. Kyllä. Ilmeisesti lähestymme Kulta-aaretta. Meni ohi. Siis nyt me mennään tonne... Oho. Kondoliin. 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 Katsotaan vähän yömaisemaa. Pusan yömaisemaa. On siis ne... 케이블카 타러 가자. Busan Air Cruise. Kyllä. Joo. Mennään niinku ton Lahden yli tämmöisellä hondolla. Mitä? okei. 꼼장어 먹고 케이블카를 남자끼리 하네. Oo, se on läpinäkyvä lattia. Ei. Ei. 고소공포증 있구나. 그쵸. 아, 그래요? 요즘 고소공포증 호스트 분들이 많네요. 근데 야구부터 그랬고. 해봐요. Mä en tiedä, onks meillä kristalli. Mitä? Se ei kaikissa, mutta kristallisessa. No hoidetaan nyt Peten vuoksi krystalli. 그치. 탈 거면 그거 타야지. Läpinäkyvä lattia. Joo, ehdottomasti. Ei, mä pelkään korkeat paikkaa. Ei se mitään, Petri, me ollaan sun tukena. Voit pitää mun käestä kiinni. Olis kristalli nyt se lasilattia vaihtoehto? Kristalli on joo lasilattia. Semmonen. Niin, kristalli cruise. Full order, 85. Ne.
Minkä takia meidän pitää mennä? Millainen sun... Teet sä korealaisen nimmari? Nyt mä niinku oman kuolin ilmoitukseni. Jäät mun kädestä kiinni. 그래서 더 무서운 거 아니에요? 옆에서 계속 장난칠 거면서. 이거만 흔들 거 같아. Yami yami. Yami yami. Jami, jami. Niinku lehmätkin aina huijataan Teemulla jo niinku, että... Älä rupea lietsoa paniikkia kuitenkaan. Sisäistä sun pelkosi. Kato, tuolla menee. Rahti. Petri, oot sä kuullut Innsbruckin tuosta kondolionnettomuudesta 77? 29 kuollutta. 이거 웃으면 안 되는데. 저런 얘기를 해요. Kokenut. You may die. Mistä silloin lukee? Joo. Sitten on hyviä kavereita. Sitten me tiputaan tuolta tonne mereen. Side wind might cause capping the wobble. 거기 가서 더 흔들고 막 이런단 말이야. 여기 좀 뭔가 빠진 것 같은데 이렇게. No. Se hissi jotenkin malfunks, tai siis joku tapahtui joku hiva siinä, niin se veti mut sinne ylös. Älä. Mä sinne ylös. Mä olin siinä niinku lumilaulisen. Okei, nyt. 친구들한테는 내 친구의 아픔은 즐거움이지. Mitä tää nyt? Mene. Oli tää. Miksi mun pitää mennä ekana? Sä oot meidän isukki. 이게 뭐? 너무 안전하죠? 너무 안전하죠? 네, 감사합니다. 너무 무서워요 하고 싶었는데 너무 안전하죠 나온 거 아니에요? 너무 무서워요 하고 싶은데. Meno. No kiire. Ja mennä. Meno. 아우 탔어. Oo siinä lähellä, kiitos. Haluat sä nami-namia jo? Tee se vähän. Orava sanoo meille hei. Hyvästi. Lähtkäämme toispuoleen oravat. 바닥이 좀 심하게 뻥 뚫려 있네. 투명해요 완전. See you in the afterlife. Wow. hurja. No hyvä, nyt ei näe sitä niin. Tää on ihan kuin ei ole lasia siinä ollenkaan. Kato tonne. Ei vittu. Kyllä näkyy. Kato tonne. Ei vittu. Kyllä näkyy. Ai tuolle. Oho, mikä toi oli? Kuulet, että laakerit menee mäsäksi tuolla koko ajan. 이상한 소리 하는 거야? Pitää vaan kattoo tonne horizon. Nyt on sininen. 진짜 다 똑같다 진짜. 다 똑같아. Se oli ihan pakka. Mä en tiedä, pelottaako mua enää nyt mikään, kun mä äsken nyt säikäytettiin jo niin, että tuli kuset houlut. Moi sorry. Kaukana haisuu. Joo.
Siellä. Vähän skyline. 또 서울의 야경이랑은 또 느낌이 완전 다르네요. 다르지. We were on fire. I slashed your tires. It's like we On kaupungin yöllinen sydintä. I made you chase me. Se on toi siltä, joka tuolla kaukana. Se muuttaa kans värejä. Niin. Toi silta. My love, my drug, we're fucked up. Niin nuo tornit tuolla. Cause I've been on the run so long they can't find me. You're waking up to remember I'm pretty. And when the chemicals Kohta ollaan korkeamman kohdalla. Keli alkaa kohta. Nyt on korkean kohta. Kusa näet puukin. 부기가 이렇게 빠르게 추는 춤이잖아요. 그쵸. 아, 그쵸. 네, 부산 부기에서 음유시인 같은. Ei, se oli ihan hyvä, se oli ihan hyvä. Soul on näyttänyt, että sillä on sielua. Soul has soul. Joo, kyllä. Kusa näet puukin. Ilman teidän pelottelujakin. 돈이 없었으면 안 탔겠죠. 없었으면 안 탔지. Ulos. Joo. Joo, mennään. All right. Okay. Haluatko mun tonni, jos pussaa tätä lattiaa? Joo. Joko Mitä? Rupeeko tulee nälkä? Alkaa olla aika kova nälkä kyllä kieltämättä. 아니 저 네. 여기 코스도 그럼 추천을 받으신 거예요? 시청자로? 그렇죠. 케이블카 보통 사람들이 낮에 많이 갔잖아요. 근데 역시 이렇게 시청자들이 추천해 주니까 야경 보러 갔는데요. 달라요. 훨씬. 좋으네요. Hiero käsiltä. No niin, taas tultiin korealaisen merenrannalle yölle. Totta. Sitten ei uida vieläkään. Onpas hienoa hiekkaa. On muuten hieno hiekka. 해운대네. 해운대. 아유. Ihan tuossa etelän matka. Ihan kuin etelän matkalla. 저기 그냥 이렇게 쭉 걸으면 너무 운치 있어 저기. Joo, mennään sinne telttamestaan, siis mistä otetaan kupilliset ja nautitaan ajastamme. Pystyy vähän tulee sit rentoutuu tästä rannalta. Näissä Täällä on täydet festivaalit menossa. Kyllä, täällä on siis tää on tosi yleinen tapa niinku korealaisilta niinku nauttia alkoholia ruoan kanssa. 오랜만이네. Joko vielä keksii jotain herkuteltavaa tähän vai? Joo, kai nyt jotakin. 부산에 가면 회 먹어야 되죠. 그리고 내가 밀프랑 조금 우리 음식 전문가니까 밀프랑 조금 얘기했는데 버전으로 되게 새로운 신기한 거 좀 먹고 싶대요. No, näyttääpä viihtyisältä. Niin, siis tää on niinku tosi Siis noille ihmisille, ei noille ravuille. No ei taas, tässä on sama juttu kuin viimeksi, että... Niin. Merimakkaroita. On merimakkaraata, on lobsteria, kaikenlaista, namia. Kyllä taas joku se taas kuolee tietysti, kun me tonne sisään astutaan, niin veitsi napsahtaa. Mennään tähän. Tässä on hyvä 4 paikkaa vapaana just. Näyttää hyvältä ja viihtyy. Annyeonghaseyo. Oo, täällä on tämmönen trooppinen ilmasto. Eikö mä tonne toiseen? Kalakärryä. Annyeonghaseyo. Trooppinen ilmasto. Joo. Tää on kyllä aika eksotinen.
Tää kyllä pitää repua siellä. 뭔 소리야? 삼이 표준을 봐봐. Mikä se oli? Se jumaile. Älä tapa mua. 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 Keihdyttää. Se jumaile. Totta. Tuolla ihan kaikki konni. 바다 물 올라오면서 애야 빠지는 응? 어떤 거야? 이 소리 나는 거. Tulee sieltä. 아, 이렇게 약간 이렇게 꺽꺽꺽꺽 이 소리였나 봐요. 근데 빌프 그새 살쪘어. 되게 후덕해졌네요. Onks kylmä? 물 맛을 본다고? Onks kylmä? Onks kylmä? 바닷물이겠지. 당연히 바닷물이죠. Mä halusin kokea sun meren, että se on meriveti. Se on kova. Tippaat sinne sitten seuraava satsi. Kun on suolainen. Toi on niin cool, että se tulee suoraan merestä. Syödäänkö me hummeria? Ei oo maistettu vielä. No Hummeria. ei olla. Tuolla kevyesti, kasuaalisesti hummeria. Mutta niinku tälleen jälkkäreen. Jälkkäriin hummeri. Se on ensimmäinen kerta, kun mä sitten kuulen näin, mutta mikä ettei. Telia Pekkaa saa. Ja lobster näytti. 코스 드릴까요? 코스? 아, 코스도 있어? 이게 코스예요. 아, 네네네. 가지가 코스예요. 아. 네, 그렇게. 계세요? 네, 그렇게 할게요. 코스로. Kaikki tämmöiset maistetaan läpi. No niin. Siis Hyvä jälkkäri. Alright. Se tulee nyt lähtee. Se on kyllä ihan älytön koko. Tuolta tapahtuu. siis toi mustekala. Mustekala. Kuulostaa ainakin niin väkivaltaiselta noin veitseniskut tuolla, että siellä varmaan tulee tää... Ai tää. Ja se tulee elävänä. Taas. Niin. Mä pyydän kaikille. 쌈이만 좀 그렇지? 빌프랑 필레는 그냥 문제 없어요. 저번에 맛있게 먹었잖아요 또. 이미 한번 먹어봤으니까. 우리 전주에서 또 먹고 왔으니까. Se hyökkää mun kimppuun. Mitä tulos täältä? Ehkä mä houkuttelen sen mun sormeen tai jotain. Nyt, onko voitto lähellä? No niin. Ja dippailusta niitä. 저 붙을 때까지 기다리는 거 아니야? 그 재밌어. 일부러. Bugger. Tää on kyllä hurjaa, kun ne tarttuu sun kieleen. Se on jännä pilsi. Katso. Jeesittyy mä tos. Katso. Kiitos. Jeesittyy mä tos. 일부러 붙였다가 지금 후회하고 있는 것 같아요. 너무 힘이 좋아가지고. Näytti. No ei tähän tottu. Tää niinku... Mä tulin kanssa liikkuu. Ei niin. Sellainen pullan näköinen kotila. Pelo ja Mauri paistettiin. Tuo ihan oikein leikkiä. Tää on kyllä ehdottomasti sitä, mitä mä toivoin, että vähän niinku erikoisempaa. Semmoista, mitä ei niinku kovin... Niin, mitä ei kovin usein kyllä tuu saada. Tää on itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä syön niinku tämmöstä. Tuolta merestä löytyy kyllä niin omituista, mutta silti aika herkullista. Joo. Mä pyydän kaikilta anteeksi, mutta mä en pysty. Me ymmärretään. Mutta niinku kaikilta muilta. Niin katsojilta. Niin. Oi, nyt. Jotain päivän puolella. 못 먹을 수도 있죠. 뭐 생선이나 그런 거 괜찮은데 이렇게 약간 살아있는 거 뭐 좀 징그러울 것 같은 거 좀. 아예 산낙지 안 먹는 사람 되게 많아요. 약간 느낌은 약간 이렇게 손을 집어서 이렇게 막 뜯을 것 같은. 그런 거 봤어요. 방송에서. 되게 하드코어 락하게 생겼는데요.
Mä siirryn just kasvissyöksi. Okei. Monta kiittää. Se hyökkää mun kimppuun. 저기 뭐 익혀주는 게 있나 저 포장마차에? 라면? 저기 오이 잘하나 보네. No ei tähän 아나 뭐 하는 거야 이 아저씨? 놀리고 싶어. 복수죠 이거. 너니. 되게 컨트롤 잘한다 근데. Sea squirt. Onko tämä vaan korista? Squirt. Siinä on oisteria ja sitten Jas. Nyt siirrytään oisteriin. Tätä saa slurpanasta, jos lähtee. 아니 빌레랑 빌프는 정말 잘 먹는다. Oliko parempi kuin se? Paljon parempi. That's the real deal. Yeah. Paljon parempi. Upotettu, että sä maistut vaan sen soosin. Oli se tekstuuri tietenkin sellaisen oisterin tekstuuri, mutta ei se maku. Ottaa pulla tähän niinku päivystämään. Mitä ihmettä. Puhutaan sitruunamehua. 영상은 잘 모르나. 이런 거? Älä ottaa pullariin. Ota kuule, poika. Jotain oisteriin. Yksi meni. Tätä on vähän vähemmän tuolla soosia, mikä on vähän tekstuuri. Niin. Se oli sitä pelkkaa. Maistut vaan sen soosin. Aivan. Oli se tekstuuri tietenkin. Näitä, täältä vaan poimitaan näitä. No niin. No miten tää näyttää, että täällä on pekonia täällä linjassa. Oho. Meripekoni. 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 Tämäkin on perhana kovin. Niin jo. Oi saa. Varokaa hampaa tänne. Oi saa. Varokaa hampaa tänne. Mitä ihmettä? Oho. Mitä sä syöt? Mikä paskaa? Mä en tiedä, kuka on ensimmäisenä keksinyt jauhaa tätä näin kauan, että tajunnut, että tää on oikeasti syötävää. Onko erikoinen ruoka? Niin jo. Se on tosi jännä tuo jälkimaku. Missä meripekonissa? Niin, meripekonissa. Onko se vähän pekoninen muuten tuo jälkimaku? Oho. 요거는 요 살을 요 내장에다가 소스처럼 탁 찍어갖고 먹으면 돼. 여기 찍어 먹지 말고 요 살을. Usonin päähepe. 찜이 나오네. 라우터 찜? Tätä ne rikkaat ihmiset syö elokuvissa. Niin. Niin kyllä, mistä sä voit vaan unelmoida. Sieltä tulee Big Boss. Tästä tulee pääjehu. Big Boss. Tää on niinku kokattua. Onks tää niinku parempi? Tää on paljon iisimpi. Ai niinku maultaan vai? 저거는 영화에 나오는 부자들이 먹는 거니까. Nää niinku ankeria, ne on ihan jees. Markkina. Tää on niinku miljoona itse asiassa aivan niinku. Niin on. Hei, mites Busan? Päivän verran olette niitä. 오이 이렇게 Muistaa 먹었다. Busanista ja tosi mukava paikka tää on. Joo, mä en ole koskaan maistanut siis hummeria ja aina kiinnostunut, miltä se maistuu. Tää on tosi hyvä. Oh. Ihan hävyttömän. Mut tää on jo niinku tällaista, kun se ois niinku jo lihaa. On toinen tosi hyvä. Moro. Törkeä hyvä. Joo. Mikä oli tänään niinku meidän
syödyistä ruuista, niin kuin mikä jäi kellekin, mikä niillä mieleen, että mikä oli paras? Mulla on yhtä shokkia. Ai niinku maultaan vai niinku sitä? Niinku ankeria, ne oli ihan jees. Okei, ankeri. Niinku se, missä oli soossi, se marinaadi. Niin. Ei mennyt sanoa mikään pahaa olisi. Mut kun mun suu ei vaan kestä niinku tuntumaa, mikä näistä tulee. Niin. Se on vaan fakta. Ville, mikä oli paras tänään? Joo, ei mut siis tää on jotenkin siis tää... Koko kurssi? Siis tää koko paikka, että me ollaan nyt jossain teltassa. Niin. Merivesi tossa pörrää meidän eessä ja tää kokenut rouva tuolla paukuttaa jotain eläimiä hengiltä ja niin nähdään, mitä siellä tapahtuu. Kuuluu vähän ääni. Meille tulee tällaisia meille niinku jo lajeinakin, saatika ruokana aivan uusia juttuja tähän näin, niin aina kiva oppia uutta, vaikka se onkin sitä, että sä tapat sen ja syöt sen, mutta niin. No niin. Mut Ville kuvaili sen hyvin kanssa, että tää just, että niinku tää kirjo on kans niin älytön. Tässä on hirveän paljon myös, mitä mäkään ole koskaan edes nähnyt tai syönyt. Nähnyt, niin. Ja se hämmästyminen on kuitenkin aika semmoinen arvokaskin. Niin. Että hyvä, että tuli. Markkina. Siis tää niinku miljö on itse asiassa aivan niinku super. Mä en oo ikinä välittänyt ravintoloista. Sen niinku tämmönenkin on niinku, tässä on oma niinku aika niinku uniikki fiilis. Jep. Ei tule heti mieleen, milloin olisi viimeksi meri on tuossa 50 metrin päässä. Niin ja tuossa jatkuvasti pumpataan lisää merta tähän niinku meidän eteen. Niin. No mites Busan? Busan on ollut tosi kaunis kaupunki. Okei. Tykkään tästä miljöstä. Tai niinku tosta kaupungista. Kaupunki näyttää ja miten se tuntuu elävän. Kyllä mä tykkään. Joo. Busanista. No mun mielestä nyt kun tässä ollaan, niin ensisijaisesti niinku tuonne meren kaupunki. Mut mä tykkäsin Kambodžassa nimenomaan sitä, että siellä näkyy, mä olin lähinnä sitä pelkkää hökkeliä ja sit siellä näet laakson välistä pilkahduksen merta siinä, varsinkin siinä auringonlaskuaikaan. Niin se nyt jää ehkä mulle, jos joku sanoo Busan, niin... Mitä jää parhaiten mieleen niin, se? Saattaa tulla se niinku mieleen. Plus ehkä niin, ehkä tää kattaus tässä näin. Tykkään aina tulla tänne. 야, 라면. 그렇죠, 라면. 야, 저거 최고예요. On muuten hyvä. Joo. Tää on ihan uskomatonta. Mihin tää kaikki ruoka tää menee? Mihin tää menee? Et vielä missä kolmas kierros? Mihin me mennään se jälkkärille? On Blueberry Donut. 먹방 여행이네. 그러네. 아, 그것도 굉장한 재미예요. 어떤 빌프 덕분에 또. 뭐 전주에 이어서 부산으로 떠난 우리 시청자분들이 또 추천해 주신 코스로 갔는데 여러 도시를 간 게 또 개인적으로도 의미가 있었다고 생각이 드네요. 부산이 조금 짧은 것 같아서 조금 아쉬운데 그래도 일정이 좀 남아 있다면서요, 뒤에? 아까 전에 말했던 뭐 제가 다시 핀란드인 입증해야 하니까 약간 뭐 이 날씨에? 시즌 1에 연결한 일 나올 것 같아요. 이 날씨에? 얼마? 입수인데? 누가 봐도 입순데. 이 날씨에? 알겠습니다. 뭐 천여행에 분명한 연결고리가 있는 것 같아요. 다음 주도 기대가 정말 많이 됩니다. 자, 그리고 정말 많은 분들이 참여해주고 계시는 어서와 신년 특집 대국민 시청 인증 이벤트. 저희가 핀란드 편이 방송되는 내내 계속 되잖아요. 네, 저희 핀란드 편 본방송 또는 재방송 화면을 찍어서 샤프 9876 번호로 전송해 주시면 됩니다. 네네. 네, 핀란드 편이 방송되는 동안 많은 참여 부탁드리겠습니다. 자, 우리 다음 주에는 우리 핀란드 친구들이 어떤 경험을 하게 될지 핀란드 친구들의 여행기 많이 기대해 주시기 바랍니다. Oli hetken verran pystyi uskottelemaan itselleen, että on jossain. 저기 오래. 추워. 보기만 해도 추워. 저게 진짜 추울 것 같은데. 그게 들겠는데. Anna tulla ulos se. Lapio. Hän me kaipaamme häntä.
Hello.